on hyiä tuossa palaatossa. Jaa. Oli vennessä jo jossain se 10 metrin paikkeilla, kun se löi tohon naamaan. Onko sulla mitään paistin pannulle? Ei kun kalakeitto on tullut puheen. No okei, tehdään kalakeitto. Merikrotti. Hyvä. Tuohan se merirotta tänne, niin otetaan kuva. Otetaan sitä kuvia, joo. Niin. Katsotaan minut. Räpy! Niin, tuli tietokoneen. Niin. Tuli sinne tietokoneen, kun sinne löytyy kolo. Se on kyllä varmaan ja lauta. Eikö ole mukavan näköinen kalaa? Keskelle silmien välin tuikattu. No oikeastaan lihoja pistää pilalle. Ei. On se sellainen altteri. Sillä on semmonen. Kaksi niin. Se on aika vihainen kala loppujen lopuksi. Mä mistä on saanut pidukset? Mä oon vielä no. Ootapas, mä otan tää. Otetaan nyt tämä